Terve, mä oon Lehtosen Jakki. Se on nyt uuden vuoden aatto. Enemmän tai vähemmän kolmas maailmansota. Nyt ei ole kiva olla koira tai hevonen tai ankka tai kani tai mikä tahansa muu, mikä pelkää kovia eniä. Kaupoissa on aika paljonkin lisäravinteja, joiden sanotaan auttavan tai lähinnä rauhoittavan. Mä oon pahoillani, ei niistä oikeaa puolella. Valerianassa saattaa olla jotain, koska se on lievä rauhoittava, mutta se on eräällä tapaa eläimen huumaamista. No ehkä pieni kännissäolo on kuitenkin parempi asia kuin jatkuva pelko, mutta joka tapauksessa suurin osa näistä rauhoittavista lisäravinteista on ihan fuulaa, mukaan lukien DAPit ja muut. Thunder Shirt. En minä muista. Kuitenkin se semmoinen tiukka paita, mantteli, minkä koiralle voi antaa. Se kuulemma auttaa. En tiedä, mulla ei ole oikein kokemus siitä. Saattaa olla, kun siitä tulee semmoinen niin kuin eräällä tapaa hiukan tukea turvaa antava niin kuin lausote eräällä tapaa. Saattaa olla, että se osalle herkemmistä auttaakin. Kysymys on kuitenkin eläimen hermorakenteesta. Paukkuarkuus. Anteeksi nyt hirvittävästi pelkäävien koirien omistajat, älkää nyt ottako tätä itteen, tämä on vaan fakta. Kysymys on paukkuarkuudesta ja se on hermorakenneongelma. Ongelma se on sen takia, että se on aikanaan PK-puolella luonnetestin kautta päätetty, että se on ongelma. Luonnetesti kuitenkin on punninnut koiraa puolustusvoimien tarkoitukseen. Ja samaten, koska PK-historialla on samalla tapaa armeijatausta, niin laukausvarmuus on ollut suunnattoman tärkeää. Kyllähän se hiukan antaa kuvaa sen koiran luonteesta, mutta ylipäätään suurimmalla osalla perhekoirista itse asiassa paukkukestävyydellä ei ole suurta merkitystä, niin kauan kuin ei paukku. Tällä hetkellä paukkuu, joten se on ongelma. Lääkkeet on vähissä. Toiset käyttää diapamia. Mä tiedän yhden dopperin, vai hetkin, oliko se vipukka, dopperi, joka, no omistajalle avohoitopuolen potilaita. Aivan mahtava eläintiskans, älkää siinä suhteessa ymmärtäkö väärin, mutta itse jatkuvassa lääkityksessä. Ja sehän oli sitten siinä vaiheessa, kun ensimmäinen uusi vuosi tuli ja koira hiukan oli herkä olonen, niin se oli mennyt ja väkisinkin unu diapamit koiralleen, jonka jälkeen se rupesi antaa pameja koiralle aina, kun se hiukankaan osoitti hermostumisen merkkejä. Lopputulos oli se, että koira oli kerjäämässä lääkekaapin alla pameja aina siinä vaiheessa, kun paukahti. Koiralla oli hirvittävän hauskaa ilmeisesti. Tai no, sen verran hauskaa, mitä nyt rauhoittavilla voi olla. Mut mä en pidä, tää ei niinku ole oikeastaan mikään fakta, mä en vaan pidä rauhoittavien käytöstä. Eläinten kanssa. Se vie siltä eläimeltä hallitsemattomasti tolkun pois. Sitä pelottaa edelleen, mutta se ei kykene reagoimaan siihen. Ja mä voisin kuvitella, okei, tää on inhimillistämistä, mutta mä voisin kuvitella, että se on eräällä tapaa vielä suurempi hermopaine sille koiralle, koska se ei voi reagoida, vaikka se haluaisi reagoida. Ehkä olen väärässäkin tämän asian suhteen. Mä pidän parempana vaihtoehtona sitä, että jos se koira haluaa mennä lähettämään saunan lauteitten alle perimmäiseen nurkkaan, niin antaa sen mennä sinne. Tää on kuitenkin vaan tää ilta. Jos se haluaa ehdottomasti änkeä itse sängyn alle, niin antaa mennä, jos se vaan pääsee pois sieltä. Elikkä annetaan koiran olla sellaisessa paikkaa, missä se vähiten, no niin se vähiten pelkää, mutta missä se tuntee olos edes kohtuullisen turvalliseksi. Ainakin niin kauan, kun se ei haittaa elävää elämää perheen tämän iltaista puuhailua. Ja kun te lähdette koiran kanssa ulos, niin tukeva kaulapanta ja tiukalle, ja vielä vähän tiukemmalle, ja vielä hiukan tiukemmalle. Mä en ole koskaan kuullut yhdestäkään koirassa, joka olisi tukehtunut kaulapantaan, mutta mä oon kuullut paljonkin koiria, mitkä on lähtenyt löysistä kaulapannoista irti. Ja heittäkää helvetti, anteeksi, ei tätä voi sanoa toisella tapaa, heittäkää helvetti ne fleksit. Ne voi olla jollekin riistaviettiselle ihan mukava ulkoilutustapa normipäivänä, mutta ei tänään.
pahin, mitä voidaan tehdä aran koiran kanssa, niin on se, että paukahtaa, se lähtee karkuun, ryysää sen 3 metriä, mitä fleksi antaakaan peräksi, jonka jälkeen se lähtee omistajan käsistä ja klok perään, jonka jälkeen saadaan sitten ihan kuolemanpaniikki sille koiralle aikaiseksi. Eli kunnon nahkahihna, kunnon vahva taluti, mikä lukko on aivan tasan tarkkaan ehjä ja tosiaan kaulapanta tiukkaan ja ulkoilut maksimissaan. Jos koira pelkää pauketta, niin tänään ei ole se päivä, jolloin lähdetään sille pakolliselle tunnin tai 2 tunnin kävelylenkille. Eikä päästetä vapaaksi. Ei niitä ihan joka päivä tarvitse päästä vapaaksi. Meidän poneissa näkyy tämä hermorakennekysymys ihan kohtuullisen mielenkiintoisesti. Se tikka, mikä sitten on kylmää verta, niin kylmää kuin olla ja voi. Jääkylmää. Siellä ei ole tippaakaan kuumaa täyttä verta joukossa. Se puhalteli turpaas kyllä tosku, kun kello tuli 6 ja pauke alkoi, mutta ei paukkumisen takia, vaan sen takia, että heinät tuli myöhässä. Sen varsa järsi jääkappaleen tuossa tarhan nurkalla, koska se oli nähnyt kurusseli jauhaa. Paukkuu. Entäs sitten? Ei se raukka pieni tiedä, että se pauke saattaa olla jollain tapaa ongelma. Ja äiteensä ei anna sitä käyttäytymismallia sille. Sen sijaan meidän Vironponi, se meni häntä kaarella, kauratötteröllä ja hemmetin hyvällä ryhdillä ja veti ees taas ympäri tarhaa aina siihen suuntaan, missä paukahti. Se ei tykännyt. Sen, en muista enää, 4., 5., 6. polvesta löytyy arabi ja ylipäätään siihen on rotuna työnnetty täyttä verta kuumaa joukkoon silloin aikanaan, kun sitä ruvettiin tekohengittämään. Tai sitä ei enää ole. Niin, no, silloin se on ollut tekohengitystä. Se Eestin poni oli, Eestin hevonen, vaikka se on ponikorkunen, niin oli sukupuuton partaalla aikana. Se tekohengitettiin sotien jälkeen ylös ja siihen lyötiin sitä sun tätä, että saatiin taas kantaa elpymään. Vähän geneettistä vaihtelua siihen sun täältä. Nyt rupeaa taas ulkomuoto olemaan vakiintunut, mutta se kuuma veri siellä takana, täysveri, jättää jälkes ja se näkyy siinä käyttäytymisessä. Mä en tiedä mahtoiko, ei toi olikin naapurimukulat mikä huusi, jos se tuli nauhalle asti. Joka tapauksessa tää ei ole kiva aika. Mä ymmärrän kaikkia niitä, jotka vaatii raketteja pommeja kiellettäväksi. Mutta kylmä tosiasia on se, että mukulat tykkää niissä suurin osa, varsinkin poikalapset. Se on hemmetin jumalattoman kivaa, kun joku paukahtaa ja räjähtää. Raketeista tykätään. Jos niistä ei tykättäisi, niin tuhannet ja tuhannet ihmiset ei olisi katsomassa ilotulituksia tällä hetkellä. Ja kauppa ei vetäisi niin jumalattoman hyvin. Eli kylmä tosiasia on se, että pelkäävien eläinten tai joilla on empatia niiden, no, toivon mukaan eläimiä kohtaan eikä eläinten omistajia kohtaan. Niin, vaikka ne vastustaakin, ne on kuitenkin vähemmistönä. Mä en usko, että raketteja ja pommeja kielletään ennen kuin tulee tapaturmia tarpeeksi. Ei niitä eläinten takia kielletä. Joka tapauksessa ollaan varovaisia tänään, jos on arka koira käsissä. Jos on koira, mikä ei piittaa, niin eletään niin kuin ihan normaalisti. Pidetään bileet ja odotellaan, että tämä vanha vuosi loppuu ja toivotaan, että sitten seuraava vuosi olisi vähän parempi. Joten omasta katiskan puolesta hyvää uutta vuotta, sitä tulevaa, parempaa, olevaa, menevää. No kaikki nämä, kyllä te tiedätte, mitä mä tarkoitan. Ja mä lähden takas meidän perheen uuden vuoden viettoon syömään vähän sianniskaa ja juomaan vähän kahvia. Eletään, ollaan kiltisti ja huolehditaan niistä eläimistä. Kiitti. Moi.